Tervetuloa uuden videon pariin! Pitkästä aikaa, tai no ei nyt kovin pitkästä aikaa. Me ollaan tässä 3 päivää kuvattu putkia videoita. Mutta kello on jo tällä hetkellä yli 1. Mä heräsin vasta 30:30, koska mama aloin viime yön vauvan kanssa. Jos et ole tilannut YouTube-kanavaa, niin pistä tilausnappi nyt päälle, niin saadaan 30 000 tilaa ja vielä tämän vuoden aikana täyteen. Pitäisi laittaa uuni päälle ehkä. Ehkä voisi illalla lämmittää. Täällä on 21 astetta lämmintä sisällä. Me ollaan lämmittänyt nyt yli joka 3. päivä. Mutta ei ole nyt vielä hätätilanne. Iisak on muuten päivä unilla ja vauveli syö tähän rauhassa. Aika tämmönen seesteinen aamu. Niinku tämmönen rauhallinen aamu. Meillä ei ollut mikään kiire minnekään. Me ollaan vaan oltu ja mietitty tulevaisuutta, koska meillä on tää taloprojekti tässä menossa. Kaikkea katsoa meidän edellinen video, jos tulee tähän yläkulmaan, jos ette ole nähnyt. Niin jotenkin semmonen rauhallinen olo, eikä ole mikään kiire minnekään. Tyytyväisiä ollaan tähän pesukoneeseen, jotka toitte yhden viimeisen vlogin, niin näitte. Tämä on meidän paras ostos tänä vuonna ehdottomasti. Mä makasin tossa just ehkä 1,5 tuntia vauvan kanssa, kun sitä vääntää mahaan, niin että se oli mun mahan päällä. Mutta siis avasin tässä niinku YouTube-sovelluksen tietokoneelta ja me ruvettiin täällä katsomaan tätä tälle. Me ei olla siis käyty katsoa näitä analyysejä hirveästi tai tälle. Ja mä huomasin, että viime videoilla oli tullut ihan sikana oikein kommentteja, että ahneet, kun me tehtiin siis sitä, että pystyy liittymään tämän kanavan jäseneksi, maksaa 5 € kuukaudessa. Että me ollaan ahneita ja me ollaan sitä sun tätä. Tai ehkä se, että niinku ihmiset olettaa, että me tienattais tuolla jotenkin rahaakin niinku enemmän, mitä normivideoista. Että todellisuudessahan me saadaan yhdestä YouTube-videosta enemmän rahaa, mitä me tehdään edes tällä. Kuukaudessa. Ainakin tällä hetkellä. En mä tiedä, miten tulevaisuudessa. Me saadaan mainostuloista enemmän rahaa, kuin me saadaan tästä kanavan jäsenyysmaksuista rahaa yhteensä. Kaikkeen veroja ja kaikkeen jälkeen. Me tiedetään yhdellä YouTube-videolla, joka menee julkiseen jakoon enemmän kuin tällä kanavan jäsenyydellä yhteensä kuukaudessa. Ja nyt kun me ollaan kuvattu sinne yksi vlogi, niin se tuntuu oikeasti niin hyvältä, tiedätkö, silleen puhua tosi avoimesti ja senkin lähti semmonen sensuuri pois ja joku just laittoi mulle viestiä Instagramissa, että mitä järkeä tossa on, että kuka vaan voi tilata, eli käytännössä se ei ole yksityinen, mutta se on julkinen siltikin. Joku laittoi mulle tällaisen viestin, se on totta, että periaatteessa se ei ole niin kuin yksityinen, tai tiedätkö silleen, että se on silti julkinen, että kuka vaan voi katsoa niitä, mutta silti kun sitä ei, niitä videoita ei kato niin iso massa ihmisiä. Siellä ei ole 20 000 ihmistä, joka näkee sen, vaan siellä on just niinku muutama. Muutama. Niin se vaikuttaa heti. Ja sinne tulee myös, me unohdettiin sanoa tuossa edellisessä videossa, että me julkaistaan kaikki videot, mitkä tulee tännekin, niin myös sinne ennakko, että ne ihmiset, jotka tilaa, niin näkee aikaisemmin ne videot. Mutta huom, sinun ei ole pakko tilata, sinun ei ole yhtään mitään, älkää loukkaantuko tai mitään muuta, koska tämä kanava ei tule muuttumaan mihinkään. Et se on vaan ekstraa niille ihmisille, ketkä haluaa, mutta tämä kanava ei muutu mihinkään. Mitä teet? Sun pitää rajoittaa tuo sun suklaa syömistä. Mutta on tää tummaa suklaa, se ei ole sama asia. Me äänitettiin eilen muuten podcast-jakso, joka tulee ensi tiistaina ulos. Ja aiheena on tää synnytys. Että kerrotaan siinä, että miten meni. Me mietittiin hirveän pitkään, että tehdäänkö tänne YouTuben puolelle vai äänitetäänkö se podcastina. Me päädyttiin nyt äänittää se ja se on ensi viikon tiistain kuunneltavissa. Kello? Kello 7 aamulla. Missä paikassa? Spotify ja Apple Podcast. Lähden hakemaan meidän postia. Postilaatikosta katsoa, että onko meiltä tullut postia tai mitä. Meillä on tänne postilaatikolle aika pitkä matka. Mä en edes tiedä, tai mä en muista, että miten näistä postilaatikoista on meidän. Nämä muut ei ole siis käytössä. Ei ollut postia. Lähdetään takas kotiin. Mm-hmm.
Rita, tää sun vaatetus ei oo ihan kunnossa. Jaloilla vaan vähän kylmä. Otettiin Rita näitä kamppiskuvat tossa. Niin. Tää lampa, tai siis kanojen koti on tänään puhistettu täällä kokonaan. Tää siis niinku vaan puhistettu ja pesty. Se pitää aina välillä huoltoa. Täällä nämä kanat on. Meillä on täällä 60 kanaa melkein. Kunnon eläintaro. Meillä oli tässä kavereita koko ilta käymässä kellon kohtaa. Kello on 9. Ja mä lähden nyt käymään kaupassa ostamassa jotain. Moikka! Jotain syömistä. Katsellaan! Me just tajuttiin, että vauva täyttää kuukauden jo parin päivän päästä. Jotenkin ihan hullua, miten nopeasti aika menee. Hän on niin iso. Me katsomme Miss Suomi-kisoja. Ensimmäinen kerta, kun mä ikinä seuraan niitä. Mä en oo ikinä aiemmin kattonut. Mutta nää on aika mielenkiintoista. Tosi mielenkiintoista. On. Oot sä ennen kattonut? Siellä se vaan nukkuu tyytyväisin. Mä oon niin onnellinen siitä, että me ollaan saatu Iisakin rytmin nyt silleen vaihdettua, että se menee jo 7-8 aikaa, no 8 viimeistään nukkumaan. Joka on ihan superhyvä, että meillä on niinku ilta tälleen kahdestaan vapaa-aikaa ja no sit vauvankaan, mutta... No vauva valvottaa sitten yönä. Niin. Mä valvoin viime yönäkin vauvankaan. Mut sellaista se on. Tässä vähän updateja meidän lapsien ja vauvojen rytmistä. Vauva-update. Outoa sanoa, että niinku vauvat. Tai niin kuin lapsi. Niin mustakin. Monikossa. Musta on tosi outoa edelleenkin sanoa vauvat. Jep. Tai niin kuin, että meillä on lapsia. Aivoja käyttävä työ on aika uuvuttavaa. Varsinkin kun pitää olla jotenkin hirmu luova ja keksi uusia näkökulmia asioihin. Ja jotenkin käyttää aivoja niin paljon, niin se on tosi uuvuttavaa. Jollain tapaa. Mä kirjoitin jotain tekstiä varmaan jonkun tunnin ajan. Ja mä en tiedä, mun pitäisi niinku opetella ehkä avaamaan teksteissä enemmän asioita. Mä itse tykkään hirveästi lukea ihmisten tämmösiä niinku syvällisiä pohdintoja asioista ja semmosia, mitkä herättää niin kuin itsessä kaikkea ajatuksia ja fiiliksiä. Jotenkin se vaatii jotenkin hirveästi, et uskalta. Tulin just saunasta ja mä haluaisin kertoa teille pari vinkkiä, mitä mulla on teille. Olen puhunut teille siitä, että mä koko aika enemmän siirryn semmoiseen kemikaalittomaan ja luonnonmukaisempaan kosmetiikkaan, niin mä haluan esitellä teille kaksi nyt mun suosikkia. Ihan perus kasvorasvan tai jonkun tämmösen tilalle mä oon löytänyt tän ruusunmarjaöljyn. Tää on puhdas, mikä merkkinen plus, en mä tiedä. Mut siis joka tapauksessa tämmönen tuote luontaistuote kaupasta kasvoille ihan paras. Ja toinen mikä on, niin mä oon käyttänyt ripsiseerumina tätä X-Lashin tuotetta. Risiiniöljy, ihan paras, niin kuin tän tilalle. Risiiniöljy on tutkitusti auttaa niin kuin hiusten kasvussa, ripsien kasvussa. Sitten mä käytän myös kulmiin. Niin oon löytänyt nää kaksi tuotetta, niin ihan parhaat. Kiitos, että katsoitte tämän videon. Oli mukavaa kuvata tämä päivä. Oli kyllä. Me aletaan nukkumaan pikkuhiljaa jo. Mä katsoin kyllä eka tällaista jenkkikiinteistövälitysohjelmaa. Sun pitää ottaa toi takkasammu. Mm.
Kiitos, kun olitte päivässä mukana. Muistakaa tykätä tästä videosta ja painakaa meidän kanavatilaukseen. Se on moi moi! Hei hei!